Juuri kuten sanoit, iskomies, varjoissa vasemmalla. Okei, liikkeelle! Logikirja. Olemme tukeutuneet vihollisen alueelle paljastumatta ja etenemme nyt kohti Zurkin linnoituksen sisäosia. Kuule, se maashylly nousi kai hänelle päähän. Voi ei. Mihin suuntaan nyt? Tuule päin! Mistä tiedät, että tereet? Olen Buzz Lightyear. En edennyt ikinä. Meidät huomattiin. Seinät, ne liikkuvat. Pian kiilataan kasvimies välintäinen menehdymme. Laske minut alas, ääliö! Hei kaverit, katsokaa! Eivät seinät liiku, vaan hissi! Tulkaa, ei ole aikaa hukata! Pian tarttukaa köyteen! Buzz, miksi mä käytän hissiä? Juuri sitä he odottavat! Ei ole aikaa hukata. Kannattaa hypätä pois laserin sieltä. Ei ole aikaa hukata! Hey!
tätä! Kannattaa hypätä pois laaserini tieltä. Thank you.
kohti ääretöntä. Ja sen yli!